What's up, guys? It's a Khaled in the Rinne. We are now in the fucking high, and we are in the fucking chairlift and Charlie Kirk. Winter of Finland. Charlie Kirk. No niitä vähän täytyy Jesperillekin näyttää tätä zoomia. Tää on ihan vitun tärkeä zoom. Laita takana olevia huvibox. Kato tää. Näytä zoomia. Tossa on huut zoom. Toi on muuten oikeesti jumalauta. Kuva tuolla puuta tossa, toi erikoinen. Tuo on erikoinen puuta. Wow. Joo, noin tuo. Saas mäkin kuvaa vähän? Ei vittu, mä painan vähän. Joo, mä huomasin, vittu. Toi on niin pitkä. Kyllä mä kuvaan jo. Ei se haittaa mitään. Näitä voi editoida sitä aina. Eikä kukaan nyt niinku eteen joo. Kysä! Satoi taas muille kyyneleitä. Mut se on ihan pirun pitkä, niin mä pystyn kattoo. Heilu vähän. Jumalauta! Tofi! Toimiiko? Mä katon tonne Venä. Kuinka skori? Tossa. Näetkö noi sininen tarni takki tuolla? Joo. Mä zoomasin sinne asti ja se oli ihan tarkka. Perkelee. Oota, mullahan viime kesältä on tosi hyviä. Muistatko se ilmalaiva? Joo! Mä oon kuvannut sitä ihan vitu hyvin. Ootko? Joo. Jumalauta. No niin, eli täällä me ollaan Lasillisella ravintolassa. Moi! Meillä on hyvä ateria. Siikain. Oho. Siikain. Jumalauta jätkä. Meininkiä rinteeseen. Siellä on pitempi jono kuin sunnuntai makkaran jonossa. Sitten vaan. Oi, sieltä tulee. Lumilautamiet on tänään hyvässä vauhdissa. Sinisissä vaatteissa. Lisää vauhtia, lisää temppuja. Let's go! Ihan vitun tylsää! No niin, saadaan vähän palkintoja tänne. Let's go! I'm the DEVI. Okei. Monella tällainen Suomen peli tuolla? Suomen peli. Onko se käynnissä? Okei. Hyvä meininki himos! Me ollaan elos taas. Ei täällä jätetä mitä vikaa muutkaan. Erittäin komea, jumalauta!
tarjoas nyt. Hei, tarjoas nyt. Eiks? Voi! Mitä? Moro. Kyllä saa tarkentaa. Täällä lähdetään laskemaan. Kyllä. Se on joku suksi. Topi, onks you ready? Joo. Are you so ready? My word. My word. Okay, my name is Topi Shower now. Today My name is Topi I'm Star. my Himash Ring Cooler. I'm my Tube Pro. Two bro. Oh yeah. This is my Tube Pro. Me. Okei. Joo, se on satumuna. Satumuna. Juho Kyrpä ja Tiina Pillu. Me mennään tonne ylös, lasketaan alas ja mennään kovaa ja sanotaan jee. Hän tossa sinne videolla. Okei, kyllä on oikein. Me ollaan Tube Trio. Ai, mennäänkö vaan tosta? Topi, se Niin, siis mä mietin, että miten tonne pitää mennä. Pitäis tossa kävellä? tosta. Topi! No niin, nyt lähtee. Kato. Mitä oot, jos tarpeeksi kovaa menis? Niin Topi, mitä mies sais näistä laut? Nyt paljon se sattuu muuta kuin tällä kaatuu. Ei varmaan kovin paljon rehellisesti. Mua ei ainakaan sattuisi kovin paljon. Se ei satu paljon oikeesti. Mä oon kokeillut, se ei satu paljon oikeesti. Mutta niitä lunta, se on pehmeät. Lumia on pehmeät. Ei tuolla satu. Ei satu. Ei satu paljon. Me ollaan kiinni toista. Totta kai me lasketaan sille nyt suhut. Joo. Mä voin ihan reunaa. Sitten jos te ostatte mut tarpeeksi kovaa, niin mä lennän tosta reunasta yli tonne jonnekin. Yritetään jotenkin pumppaamaan. Ja se ei edes huuda tai mitään. Nyt osti easy. Zero cortisol. Zero. Kaveri ei pidä mitään. Se on hyväksi se. Se menee kovaa. Kyllä oikeesti, sillä on zero cortisol. Jätkä vaan menee siellä. Ei se hidasta. Hei! Mitä? Ei kun me joudutaan ihan turhaan. Meidän pitää mennä tonne. Me joudutaan... Niin, mikä sä oot? Black Metal Timo. Mä oon Yön Timo. Ja mä oon Päivän Timo. Päivän Timo. Eikö mitä mä olin? Mikä? Moro. Moi. Niin. Okei, mulla on mitään. Topi, sä saat ihan helvetin laatu kontenttia täältä, kun mä kuvaan sua. Hauska. Topi, sun pitää ottaa tää sit jätkeiniltaan mukaan. Ai heitä se Topille, kun on saa vauhdissa. What? Voidaan. Joo, en heitä. Pst, tuntuu niinkö. Tärkeintä on se, että se pysyy ehjänä. Säkin tekee tätä. Tää on Niche Snow Donut Racing. Kyllä. Topi, meillä on Niche Snow Donut Racing Topi, next voit sä time. beatboxaa meillä? Topi, voiko se beatboxaa? No ei mennyt niin kova. Ei mä tiedä, no kyllä saa vauhtia, kun ne on... Tää muuten zoomaa ihan pirun hyvin. Voi jumakauta kaapoo. Se on 3. Ei saatana. Noniin! Topi, mä tein! Oh! Noniin! Sun päälle! Sitten mä Se on päällä! Oi perkele mun perse! Topi on kaapo! Ai! Mä on pakko kävellä. Tää on lumessa tää saakeli pöhjä! Ei, Topi!